Hei, tervetuloa takaisin Dragon Age Originsin pariin. Positiivinen ilmoitus, ettei ensimmäisen tunnin aikana kaatunut peli kertaakaan. Jatketaan eteenpäin. Joten nämä mun fiksit saattoi ehkä toimia. Oh, fuck. Täällä oli vähän tällainen. Joo, siis ei munkaan mielestä Mass Effectissä sinänsä voi olla niinku pahis. Sä voit olla aika sellainen kusipää, mutta en mä välttämättä ehkä niinku pahikseksi lähtis. Se oli Ogre. Eikä et siinä. Kai me vetään. Cost of reduced damage, ei mä tiedä. Ei me tarvita mitään sellaista. Shield bash, sulla on tuo, sulla on threaten, sulla on shield cover. Greater chance deflecting missile attack, shield master. Et sä mun mielestä tarvi ehkä tota mihinkään. Vähän se katso. Kai me mennään päälle vaan, ei se auta. Wow. Onks sulla mitään hyvää antaa sille, kuten tällainen... Me nyt ollaan itse vähän tulilinjalla tässä. Jos mä löysin tohon ja mä sitten vaan vähän liikun sivulla. Näin. Tuo sattuu vaan. Okei, otappa kuitenkin shield wall kanssa. Ja ota yksi lesser potion. Ja nyt joutuu säkin, sä joutuu ottaa yhden tollasen potion. Koira voi huutaa sille, että voikkaan. Sä voit chargea senkin, vaikka voikin joo. Onko sulla mitään siistiä sille antaa? Ammusta salamilla. Joo, salamilla. Anna mennä. Shield bash. Resister. Alistarot sekunnut. Kestää. Pärjää. Ei saatana. All together! Ja mun täytyy. Mä kerkesin juoda viime hetkellä. Jätä se kuolee ihan justiin. Voi luoja, lopeta tuo tollanen. Saanko teks bashin sen? Ettehän. Kato, kuolee nyt. Nice! Mä sen murhasin vielä. Holy shit! Siis tää on aika siistein peli, mitä on ikinä tehty. That's how we roll! En mä muistanut yhtään, tässä on jotain tällaisia niinku näinkin huikeeta. Mä voin ottaa kaikki mukaan. Emeraldi, Health Potion, Jormen Lightning Rune. Onko tää parempi kuin meidän? 4, 3, 3. Eli tää on käytännössä sama mitä meillä. Ei ookaan, kun meillä on parempi. 4, 4, joo 3. Tässä on Missile Deflection on parempi tässä. Joo. Kyllä. Inventory fully! Perkele. Tarvitaan näin Spirit Balmeja. Maailma pelastettu. Roll the credits. Siis parempi kuin Skyrim. Siis oikeesti Skyrimin loharitappo on sitä, että se tyyppi kiipeä sen selkään. Sit se hakkaa sen miekan tupella sitä hampaaseen. Se on kyllä sellainen. Se on sellainen. Absoluuttiselle kanssa oikein mukavaa iltaa. Mass Effecti ei ole Mass Effecti, kun siis Max Payne, niin mä en oo ikinä oikein niin kuin pelannut. Ja mä uskaltaisin luvata aika silleen semivarmasti, että me tullaan kyllä Mass Effectiä pelaamaan jossain vaiheessa. Mass Effectiä, anteeksi, siis kun Max Payneä. Max Payneä. Eli kyllä mä haluan Max Payne-trilogian myös pelata jossain vaiheessa läpi. That's a promise. Mä tuhoon nämä kaikki kolme. Okei, no vaikka ne stackkääntyy, ne siitä huolimatta vie vaan niinku... Tai ne vie... Joo, mä luulen, että okei, joo. Toisaalta se ihan fiksu. Eli me voitais periaatteessa nää tällaiset niinku... Mitä meillä on useampi. Ainakin sen verran, että duckereet voi heittää helvettiin pari kanssa. Saadaan otettua nää kyytiin täältä, koska tuo kilpi mua vähän kiinnostaa itellä.
se minua kiinnostaa itsellä. Paitsi, että me voidaan käyttää. 22 trenaa vaatii, okei. Okei, sitten mitä? Unohtakaa kaikki. Onko tää parempi, mitä? Mikä on Alistarin kilpi? 353, okei. Ei, nostakaa kaikki. Sillä on Templar Shield. Ash. Nice. Jäi vaan aivan älytön tonne ruusu. Näyttää muuten vähän ruusulta. Niinku jos nyt tälleen, niin mun mielestä se on vähän ruusun näköinen ehkä. Joo. Ruusuverta. Siinä meni Ogre. Tribal necklace. Gift. Se ammentaa antaa Morganalle heti samalla. Morrigan. Onko se Morgana? Eikö se ole Morrigan? Miksi peleissä aina, siis kaikki naisvelhot aina Morrigan tai Morgan? The beacon is over here. We've surely missed the signal. Let's light it quickly before it's too late. Okei. Eli jos tää takka sytytetään, niin se tarkoittaa sitä, että sota on voitettu. Sit mennään. Samsalla kanssa tervehdys, ei. Kaksi isoa nappia. Toisessa lukee, Twitch on sun työ, jolla tulet toimeen, mutta et voi enää tehdä mitään muuta. Ja toisessa nappissa lupee, saat minkä tahansa työn, jonka haluat, mutta et voi enää pelata videopelejä kumpaan nappiin painaa. Kyllä mä varmaan Twitchin nappaan itselle. Mutta ei tule tarina. Ei lähtenyt Loganin miehet apu. Marssivat pois taistelusta. What the f***? Kato Dunkkani siellä ja kuningas ite taistelee. Oh god. Kuningas on lyöty. Mä tapoin itse just tuolla äsken. I'm dead! Mä miekat oli liekeis vielä. Siis edelleen tää on aivan uskomattoman upean näköinen tuo väline. Se viime kerran myös se meidän torniepisodeen edellyttävä välinäytös, missä oli tuo... Oh, kato Morrigan. Se taistelu alkoi. Miksi me ollaan alasta? Your eyes finally open. Siis nää välinäytökset on vähän törkeä hyvän näköisiä tässä. Törkeä hyvän näköisiä kyllä. I'm the bad guy. Siis pikkasen ehkä Loganista haiskahti silleen, että saat olla. Tuollainen vähän kalpea kaveri, vielä mustat, isot pussit silmiellä, vähän niin kuin meikäläiselläkin. Mutta mä en ole pahis, mä luotan teille, mä en ole pahis. Mä lupaan tämän. Marssi vaan sotilaittensa kanssa pois. Se olisi voinut ehkä sota päättyä siihen, mutta ei päättynyt kuitenkaan. Kuningas on kuollut. Näyttää siltä, että Duncan on myös aika kuollut. Mekin ollaan kuollut. Aika ikävä. Mut siis joo, kyllä mä mielelläni... Faktahan, että tällä hetkellä mä teen töitä ainoastaan sen takia, että mä voin tehdä tätä. Mä en nauti päivääkään tai hetkeäkään mun nykyisestä leipätyöstä. Se on tosi uuvuttava. Tai siis se on niin tyhjän palttista ja ei yhtään palkitsevaa. Mutta
sen avulla pystyy tekemään tätä. Niin se on käytännössä se, minkä tekemistä teen. Niin tätä olisi ihan kiva tehdä joskus sille ihan niin kuin leipätyökseen. Mutta sitten taas toisaalta, jos se menee siihen, että mun tulot, tämän myötä saadut tulot on sitä, että mun täytyy pelata tosi epämielenkiintoisia sponsoripelejä vaan sen rahan takia, niin sekään ei ole mun mielestä hauskaa kyllä sitten ollenkaan. Mutta niin joo, se on. Mulla on oikeastaan aina ollut vähän se, että sen jälkeen kun mä oon ruvennut itse tekemään YouTubeen kautta striimiä, niin oma leipätyö on ollut kyllä sellaista pakollista, mitä on joutunut tekemään, että on mahdollistanut sitten tämän homman kyllä. Että ilmestyy 2 nappitampeeseen kysymys, mä en tekisi mieltä lukea ollenkaan sitä. Toisessa lukee, TikTok-tanssivideot on sun työ, jolla tulet toimeen, mutta mitään muuta työtä et saa tehdä. Toisessa napissa lukee, mikä tahansa valitsevasi työ, mutta et koskaan saada pelata video. Mä ajattelin, että et saa koskaan tanssia, se olisi ollut sitten niinku, oi luoja. Mä olisin ottanut sen jälkimmäisen. Miten tuo niinku, kai mä teen sitä TikTok-videoita kanssa. Niin OnlyFansi vaan kuule pyörimään sinne. Näin se vaan menee. Mut hei, Morrigan! Herätti, pelasti meidät ilmeisesti. Where am I? Back in the wilds, of course. I am Morrigan. Hello. Lest you have forgotten, and I have just bandaged your wounds. Onko Morrigan nähnyt meidät alasti? By the way, how does your memory fare? Do you remember Mother's rescue? En kyllä, en. Wait, what happened to the army, to the king? The man who was to respond to your signal quit the field. Nice. The darkspawn won your battle. Those he abandoned were massacred. Your friend, he is not taking it well. My friend, you mean Alistair? The suspicious dim-witted one who was with you before. Dim-witted, forever. Yes. He is outside by the fire. Mother asked to see you when you awoke. Were my injuries severe? I have some other questions if you don't mind. I do not mind. Take your time. Nyt kysellään asioita. I think I've asked enough questions. Are we safe here? Where are the darkspawn? We are safe for the moment. Mother's magic keeps the darkspawn away. Once you leave, 'tis uncertain what will happen. The horde has moved on, so you might avoid it. Eikö siinä, tuliko latausruuduissa aina joku kartta, missä näkyy tavallaan se, miten se horde liikkuu? Koska se, mä muistelisin, että se jossain vaiheessa näkyy silleen, että se etenee ja se kasvaa ja suurenee. Ja jotenkin se epätoivo vaan niin kuin myös sit siinä kasvaa pelaajalla, kun näkee, että vihollisarmeija vaan kasvaa ja jyrää kaiken. Why did your mother save us? I wonder at that myself. But she tells me nothing. Perhaps you were the only ones she could reach. I would have rescued your king. A king would be worth a much higher ransom than aha, you. Nice. Thanks a lot. Happened to be nobility, you know. Much, much higher. What a sensible attitude. Mother is seldom sensible, however. How did she manage to rescue us exactly? She turned into a giant bird and plucked the two of you from atop the tower, one in each talon. If you do not believe that tale, then I suggest you ask Mother. Siis mua vähän harmittaa kyllä Sirkle Mage. Mä toivon, että tähän tulisi joku DLC sitten vielä joskus jälkikäteen, mikä kertoisi Sirkle Magen tarinan sitten. Are there any survivors beside us? Only stragglers that are long gone. You would not want to see what is happening in that valley now. No. Ja meillähän on joku DLC, minkä myötä me tullaan palaamaan kyllä tonne alueelle. Ja siellä on mun mielestä jotain. Sitä mä en ole tehnyt koskaan. Chloe Fraserilta Unchartedist. Joo, eli tää on tää. Is Ashley? Onko se ei se ole Ashley Burch? Ei. Mikäs helvetti tän nimi? Siis mä oikeesti mä oon huonoin muistaa näin. Claudia Black, aivan joo. Kuka oli Ashley Burch? Ashley. Se oli taas. Eikö se ole Horizon? Ei. Onko sekin Claudia Black? Ei. Mä edes muista sen sukunimeä. Why did Daeron Loghain abandon the king? I do not know who this Loghain even is. On Horizon, okei. Okay. Kumpi? Se Ashley vai tää? Mun mielestä Ashley on. I think I've asked enough questions. It is time you speak with mother.
Then be on your way. Siis mähän en oikeesti voi tehdä mitään Last of the Wardens, Achieve Unlocked. Niin, en voi tehdä... Oho, sä olit lähellä. Miksi me oltiin näin lähekkään toisen? Onko meidän välillä jonkunnäköinen kipinä? Damn. Niin, en voi tehdä mitään reaktiovideoita, koska siis mä... Mun reagointi on aina niin... Tonnin seteli. Mä en oo sellainen iso reagoija. Mä oon silleen, että niin joo, tosi siistin näköinen. Näyttää mielenkiintoiselta, mutta... I'll get on it. Mutta en... Kun aina joku sellainen Final Fantasy 7 remake, niin ne pöydästä kiinni ja ympäri ja tuoli heitetään ikkunasta läpi ja lyödään vaimoa ja kaikkea sellaista. Mä en kykene ihan sellaisiin reaktioihin. You must speak to mother, then be gone. You have an army of darkspawn to avoid and 'twould be best to get an early start. Selvä homma. Were my injuries severe? Yes, but I expect you shall be fine. Istuin siihen vaan, se on silleen, että voit sä mennä nyt, ei. Life is Strange ja Borderlands and Dynetin, aivan joo. What about Alistar? Is he all right? He is, as you are. I suppose it would be unkind to say he is being childish. No ei nyt oo kyllä. Very unkind, those were his friends. And you think they would encourage his blubbering? If so, they are not the sort of Grey Wardens the legends note. No, äläpä viite nyt. Why does your mother want to see me? I do not know. She rarely tells me her plans. Duppauksia ruvetaan, herran jumala, kyllä. Thank you for helping me, Morrigan. I... You were welcome. Though mother did most of the work, I am no healer. Okay. I will go then. I will stay and make something to eat. Yes. On nälkä. Ei se vissiin tässä ole. Mä muistan, että jotain, vai tuleeko se myöhemmin sitten jotain noita erilaisia latausruutuja, että siinä olisi tuo taustagrafiikka sellainen, että sit näkis ne. See, here is your fellow Grey Warden. Kaa Virgil jo hengessä. Miks me näytettiin noin tympääntyneeltä? You're alive. I thought you were dead for sure. I'm not, thanks to Morrigan's mother. Oh, this doesn't seem real. If it weren't for Morrigan's mother, we'd be dead on. Mikä on Morriganin äidin nimi? Onko se Stiflerin äiti, että kaikki vaan puhuu siitä Morriganin äitin? I didn't mean... But what do we call you? You've never told us your name? Names are pretty, but useless. The chastened folk call me Flemeth. Okay. I suppose it will be... Flemeth. The Flemeth? From the legends? Daveth was right. You're the Witch of the Wilds, aren't you? Then what does that mean? I know a bit of magic, and it has served you both well, has it not? I suppose we should thank you. If you know what is good for you, I suppose you should. Sitä käymästä sammakoita vielä kyllä. Is there some way we can repay you? Saisko tästä jotain questia? All that I wish you to do is what you are meant to do. It has always been the Grey Warden's duty to unite the lands against the Blight. Or did that change when I wasn't looking? Siis onhan tää nyt komeen näköinen mies. Häh. Mä oon ihan varma. Kaikki lämpäis chatissa tuolla. Let someone else do it. The land is hardly united thanks to Loghain. That doesn't make any sense. Why would he do it? Now that is a good question. Siis, men's hearts hold. Mun täytyy Samson, mä olin just sanomassa, että tää niinku äsken näytti jopa niinku yllättävän hyvältä. Mutta niinku joo. Perhaps he does not see that the evil behind it. Kyllähän tästä niinku selkeästi näkee, että tää on vanha peli. Mut mun mielestä niinku edelleen niinku kirjoitus ja tarina on tosi jees tässä. Tää gameplay itessään niin ei välttämättä ehkä niinku tarjoaa hirveän paljon, mutta tosi hyviä hahmoja tässä on tämä kirjoitustoiminto. Ja siis varsinkin nuo kaikki cinematicit on aivan törkeen hyvän näköisiä. Ne päihittää vielä niin kuin tämän päivän pelit niin kuin mennen tullut. Nuo pari sotakohtaus, taistelukohtaus tuossa niin on älyttömän siistä. We need to find this archdemon. What is this archdemon exactly? Or is this a real Grey Warden here, not me? Uskon, että Flemetti ei auta meitä. Sitä ei kiinnosta tää blaitti paskan vertaa. We should contact the rest of the Grey Wardens. Onkohan niitä kuinka paljon?
Katsotaanpa se. Kaelin already summoned them. They'll come if they can, but I expect Loghain has already taken steps to stop them. We must assume they won't arrive in time. Muistat, että konsolilla noin puut ja ne muut maisemat näytti aika huonolta silloin julkkarissa. Mä, joo, muistan itse myös konsoli. Ja siis armorit. Mä joskus innostuin tästä uudestaan tämän PC-version myötä aikanaan. En sitten kuitenkaan koskaan pelannut. Kun mä näin jotain screenshotteja vai näinkö mä jotain pelailua jostain. En varmaan YouTubesta. En muista, kenen kanava oli. Niin. Mun mielestä näissä, nämä armorit oli tosi paljon yksityiskohtaisempia. Varsinkin justiin se kuninka-armori ja kaikki, että kun niissä taisi olla jotain. Jos mä nyt taas oikein muistan, tai äskenhän se näkyi ruudulla, mutta kun siellä oli tyyli joku leijonan pää, tai silleen, että siinä armorissa oli hirveästi jotain kaiverruksia sen sellaisia, konsolilla ne armorit taas oli niin kuin, se oli harmaa armori tai kultainen armori, missä ei ollut mitään juttui. Niin kyllä PC-versio pesee monella niin kuin visuaalisesti kyllä konsoliversio. Mutta siis esimerkiksi niinku tämä mun mielestä, mä nyt en tiedä johtuuko tästä, että on vähän terävemmät tekstuurit, mä en edes tiedä onko tekstuureja päivitelty, asentuuko se modi kunnolla, mutta niinku, kyllä tämä mun mielestä tässä, tällä valaistuksella ja tällä, siis joo, kyllähän nämä nyt on tällaisia 2D, nämä heinät täällä sun muut, et eihän nyt mitenkään silleen niinku modernin näköisiä, mutta jotenkin tämä valaistus ja se, miten tuo vesi tuolla liplattelee ja näin, niin kyllä tämä yllättävän hyvän näköinen on. Mä jotenkin on vähän silleen niin kuin jopa yllättynyt, että miten hyvältä tämä näyttää vielä kuitenkin. What is this archdemon exactly? It is said that long ago, the Maker sent the old gods of the ancient Tevinter Imperium to slumber in prisons deep beneath the surface. An archdemon is an old god awakened and tainted by darkspawn. Believe that or not, history says it's a fearsome and immortal thing. And only fools ignore history. Tääkin on tosi tutun kuulonen, tää Flementti. En tiedä yhtään, kuka näyttelijä on, mutta tosi kuulonen ääni kyllä. Siis näistä olisi kyllä taas tulee kuule tilaus just kesken mun lauseen sieltä. Kuule Haatana oli 40 kuukautta, iso kiitos, arvostan suuresti. Pidähän se pussi päässä. Pöyjää. Joo, mitä sinne Haatanalle kuuluu? Mutta siis joo, olisi ihan mielenkiintoinen kyllä, jos näistä tulisi jonkunnäköistä remasteria kans, mutta en tiedä, oliko nää sit kuitenkaan. Tää ykkönen mun mielestä on tainnut olla, ainakin niinku fanien keskuudessa, niin on suosittu, en tiedä myynneistä mitään. Kakkonen taisi olla tosiaan vähän niinku, ei tiedä välttämättä floppi, mutta ei ihan sellainen, mitä odotettiin. Ja en mä myöskään tiedä sitten niinku, että miten myynneissä kautta vastaanotto faneilla oli tohon Inquisitioniin myöskään. Mä oon sitä pikkasen, mä muistan, oisko ollut Phantom, joka se mulle lahjoitti PS4:lle. Ja me siellä sitä jonkun verran pelattiin, ja kyllä mä niinku pohjimmiltaan tykkäsin, se oli hyvä oloinen, mutta sit tuli jotain, ja se jäi kesken. Janeway Star Trek Voyagerista, Captain Janeway. Ei sano kyllä mitään, mutta tutun kuulonen kyllä, näköinen. En kyllä siitä tiedä. Then we need to find this archdemon. By ourselves? No Grey Warden has ever defeated a blight without the army of a half dozen nations at his back. Not to mention, I don't know how. How to kill the archdemon, or how to raise an army? It seems to me those are two different questions, Have the Wardens no allies these days? I don't know. Duncan said that the Grey Wardens of Orlais had been called. And Aal-Eamon would never stand for this, surely. Aal-Eamon, the Aal of Redcliffe. I suppose. Aal-Eamon was eikö sen skidi ollut vähän kusessa? And he was Kaelin's uncle. I know him. He's a good man, respected in the Landsmeet. Of course, we could go to Redcliffe and appeal to him for help. Surely there are other allies we could call on. Of course, the treaties. Grey Wardens can demand aid from dwarves, elves, mages, and other places. They're obligated to help us during a blight. Ni. I may be old, but dwarves, elves, mages, this Aal-Eamon, and who knows what else.
This sounds like an army to me. Kieltämättä rupeaa armeijalta kuulostamaan kyllä. Go to Redcliffe and these other places and build an army. Let's go. Why not? Isn't that what Grey Wardens do? So you are set then, ready to be a Grey Warden. Kyllä. Yes, thank you for everything, Flament. No, thank you. You are the Grey Wardens here. No, äläpä nyt on niin nöyrä silleen. Now, before you go, there is yet one more thing I can offer you. The stew is bubbling, Mother dear. Shall we have two guests for the eve? Or none? The Grey Wardens are leaving shortly, girl. And you will be joining them. Ha! Such a shame. What? What? You heard me, girl. The last time I looked, you had ears. Thank you, but if Morrigan doesn't wish to join us... Her magic will be useful. Even better, she knows the wilds and how to get past the Horde. Have I no say in this? Eipä sulla. You have been itching to get out of the wilds for years. Here is your chance. As for you, Wardens, consider this repayment for your lives. Very well. We'll take her with us. Not to look a gift horse in the mouth, but won't this add to our problems? Out of the wilds, she's an apostate. If you do not wish help from us illegal mages, young man, perhaps I should have left you on that tower. Niinpä. Point taken. Mother, this is not how I wanted this. I'm not even ready. You must be ready. Alone, these two must unite Ferelden against the Darkspawn. They need you, Morrigan. Without you, they will surely fail, and all will perish under the Blight. Even I. I understand. Ei mikään pieni tehtävä meillä, kyllä. Do you understand? I give you that which I value above all in this world. I do this because you must succeed. Joo, eikä me hoideta tää. Eikä me... I understand. Allow me to get my things. Life Mokkerille kiitoksia followsta. Kiitos. Tervetuloa mukaan. Jääkätä Virgilio. I am at your disposal, Grey Wardens. I suggest a village north of the wilds as our first destination. It is not far, and you will find much you need there. Okay. Or if you prefer, I shall simply be your silent guide. The choice is yours. No, I prefer you speak your mind. You will regret saying. No, I'll be the Flementisella. Sweet mother, you are so kind to cast me out like this. How fondly I shall remember this moment. Well, I always said if you want something done, do it yourself, or hear about it for a decade or two afterwards. Do you really want to take her along because her mother says so? Älä nyt alistaa viitte kuitenkin. We need all the help we can get. Nee. Get over yourself, Alistair. I guess you're right. The Grey Wardens have always taken allies where they could find them. I am so pleased to have your approval. I think we should just get underway. Musta tuntuu, että me ollaan kysytty. I may have answers. Ask. Kaikki. No eipä ollutkaan ollenkaan. Are you really Flement's daughter? Was she who raised Kivoksi seisoo tossa vieressä. I consider her my mother, born from her womb or not. Is what you meant, yes? It's just difficult to imagine her. No joo. I'm just wondering her age. She's just gonna stay here alone. Mother was alone long before I came, and will be so long after I am dead. Such is her choice, though I suspect she would claim the choice was made for her. Have you never been outside the wilds? From time to time. I have been to the village I mentioned, watched its people, and pondered what curious beings they are. On occasion, I purchased goods from the village merchants. There I spoke with men a little. There they stared and knew me as an outsider. Mother wishes for me to expand the horizon of my experience beyond the wilds. Even she was not born here. Säs nähä onnistu, kun Dragon Age 4 taitaa olla viimeinen mahdollisuus BioWarella tehdä venestyvä peli. Tai EA vetää johdon seinästä.
Tuo vähän valitettavasti kyllä vaikuttaa. Vaikuttaa sellaiselta, että vaikka nyt itse allekirjoittanut pidinkin Andromedasta, mutta eihän se todellakaan ollut sitä, mitä tota noin, vähän niin kuin luvattiin ja mitä odotettiin. Anthem pidin myös siitä, se oli mun mielestä ihan pätevä, mutta sehän nyt kuopattiin sitten lopullisesti ja ei tuu next patchia eikä mitään vastaavaa. Ja kyllä siellä justiin nuo kaikki tota noin, isot nimet lähtenyt, ja toki siellä on siis pätevää porukkaa varmasti töissä vielä tänäkin päivänä, ei siinä mitään. Ja tietyllä tapaa ehkä saatetaan liikaa näin tälleen niin kuin pelimediassa ehkä antaakin vähän niitä krediittiin ole vanhoille patuille. Ovat siis tehneet loistavia pelejä, mutta sitten taas jotenkin ehkä itsekin kanssa ajattelee, että nämä Darrahit sun muut sitten, niin onko heillä tavallaan se ajatusmaailma kehittynyt niin kuin siihen, että mitä peleiltä nykyään odotetaan tyyppisesti. Että ehkä se on ihan hyvä saada sinne vähän nuorta verta uusien ideoiden kanssa ja näin päin pois. Kunhan vaan sitten uskalletaan lähteä ihan niin kuin oikeasti niin kuin uusille reiteille, koska mun mielestä Andromedasta näkyy tosi paljon se, että siitä ei uskallettu tehdä ihan niin kuin omaa uutta juttua. Se lainasi tosi tosi paljon, vaikka mä en ole siis läpi asti sitä pelannut, mutta se tosi paljon lainasi niin kuin alkuperäistrilogiasta. Yritti olla niin kuin oma itsensä, mutta sitten niin kuin tyyli vihollisista ja niiden, mitä ne viholliset tekee. Ja vähän sitä päätarinastakin vähän silleen, niin tosi paljon lainattu kyllä. On, ja pelaajat on kyllä tosi vaativia, on. Ja siihen ihan niin kuin syyttävä sormi myös meihin kaikkiin siinä, että ehkä ei kannattaisi antaa niin kuin niin isoja, tai meidän ei kannattaisi luoda niin isoja odotuksia kaikkea kohtaa. Jostain syystä me aina niin tehdään, ja sen jälkeen me petytään, ja sen jälkeen me laitan tappouhkauksia ja kaikkea sen, mutta me ollaan pelaajat vähän tällaisia hauskoja. Vähän tota noin hauskoja. Ei anneta templareille ollenkaan kyllä nyt mitään. Tee meille oikein hyvää iltaa kanssa. Huimatta taloudellisesti BioWaren menestyneen peli on todennäköisesti Star Wars MMO. Siis joo, mun mielestä, ymmärtääkseni sillä on kuitenkin ihan kohtuu hyvä pelaajamäärä. Ja kai sen niitä mikromaksuilla ja kuukausimaksuilla nappaa sieltä ihan niinku hyvää. Tasasta tienestii kyllä sen. BioWare on myöskin vähän liian iso firma, pakko tehdä massoja miellyttäviä, että pääsee plussan puolelle. Sehän siinä on kans, kun että ruvetaan sen verran iso studio olemaan. Ruvetaan sitä triplaata tekemään, vaikka toki aikaisemmat pelit myös jo triplaata, ei siinä mitään, mutta se, että niiden tekeminen on helvetin kallista ja niistä täytyy saada se tuotto takaisin, joten se myös tarkoittaa sitä, että ei ehkä uskalta lähteä tekemään mitään erilaista, vaan luotetaan siihen vanhaan samaan kaavaan. Ja totta kai se on aina vähän tota noin isommissa. Siis joku Ubisoft mua on mietityttä, että miten ne saa pidettyä homman niin kasassa, koska niillä on varmaan niin kuin 80 eri Ubisoftia ja just niin kuin Assassin's Creedissä sun muissa, niin eikö ne aika pitkälti tee jokainen eri haara, tekee omia juttujansa ja sitten ne jotenkin liitetään yhteen ja yleensä se jopa toimii kohtalaisen hyvin. Toki nekin nyt bugisia on, mutta niin kuin. Mut joo, kyllähän se aina mitä enempi väkeä, niin vaikeampi pitää homma hanskassa. Ja mitä isompia projekteja ne venyy. Ja sit kun niistä nimenomaan pitäisi saada sit vielä raha takaisin. Ne. En tiedä, niin sit on vaan tällaista niin kuin pelaajan mutuilua, mistä en mitään tiedä, mutta vähän näin tuntuu. Joo, ei se varmaan kyllä mitään helppoa hommaa pelien tekeminen kyllä ole. Se on niin monesti just tavallaan, että jos on joku bugikin jossain pelissä, niin ei se joku fiksata, mutta sitten taas se, että sä lähdet muokkaamaan sitä koodia sen yhden osalta, niin se saattaa olla kytköksissä niin moniin juttuihin, niin se, että sä tavallaan fiksat sen yhden asian siitä, niin se saattaa rikkoa taas ympäriltä helvetisti juttuja. Et ei se varmaan mitään helppoa ole. Is your ball here? Is that what you want? Mutta joo, kyllä mä odotan Dragon Age 4:sta ja oikeasti toivon sitä, että sieltä tulisi hyvä peli. Ja eikö siellä nyt vissiin ole sitä uutta Mass Effectia myös tulossa jossain vaiheessa? Niin se on varovainen odotus kyllä. Tell me about this village to the north. Is a small place of little consequence called Lothering. Lothering. No more than a stop along your imperial highway where travelers purchase goods from local farms and smiths. I would go more often were it not for the town's chantry.
It makes the village particularly intolerant and unpleasant for a stranger such as me. A Chantry? And they never in all this time thought that maybe you were a witch? Of course they have. They even called out their Templars once. They found nothing. Dragon Age nyt vaan varsinkaan enää ole IP, millä tahkotaan supermenestyvä peli. Mass Effectillä varmasti on vielä, vaikka Andromeda ei ollut sitä, mitä odotettiin, mutta mä uskoisin, että Mass Effectin nimi kuitenkin edelleen on sellainen, että siihen luotetaan. Mut kyllä Dragon Age ehkä sarjana alkaa olemaan jo vähän sen verran vanhempi, ja ottaa huomioon se, että mitä kakkonen oli, osa tykkäs, osa ei, ja mitä Inquisition oli, osa tykkäs, osa ei, mutta ei varmaankaan ihan sitä, mitä niin kuin ykkösen fanit odotti. Ja viime pelistä on kuitenkin jo aikaa jonkin verran. Niin se voi olla, että se ei ehkä nimenä enää ole tavallaan sellainen, mikä herättää niin isoa markkina-arvoa. En tiedä. Vähän tuntuu, että voisi olla. Is there any reason to go lottering then? I mention it for its tavern, where travelers gather with news from other places. 'Tis small enough that our appearance might go unnoticed. Beyond that, 'tis close, and I know the way. How are we going to get past the Darkspawn? The real question is how we are going to get your friend past the Darkspawn, is it not? That's true. We can sense the Darkspawn. Conversely, they can sense us. I don't sense any Darkspawn. You won't right away. No. It takes time. We should be able to sneak past smaller groups, but larger ones, or particularly intelligent Darkspawn, will always detect us. Mother has given me something else for them to smell instead as we pass by. 'Tis important we head out of the wilds, however, not farther in. The Darkspawn are camped farther in the forest. They further. Come from underground, further. Like an eruption. They broke through deep within the forest, and that is where... Joo, teen samoin hommi edelleen, mitä ennen muuttuu. Mulla itse asiassa tällä viikolla tulee vuosi täyteen näissä nykyisissä töissä. No ainakin tässä viimeiset pari viikkoa on kyllä taas vähän sellaista, että siinä on kyllä vuosi liikaa. What skill do you have exactly? Vähän ikävä kysyä, mutta mä luotan sen, että Morrigan on kyllä kova veleho, mutta... I know a few spells, though I am nowhere near as powerful as Mother. I have also studied history and your Grey Warden treaties. Can you cook? I can cook, yes. Tuo on kyllä niin kuin Sky tuossa aikaisemmin sanoi, niin Morrigan ja Alistair keskeiset dialogit on kyllä ihan hauskoja kyllä. Substitute for our list. Never mind him. You don't have to cook. You missed your chance. Now it's charred rabbit from here on out. Let's go. Se kuulostaa hyvältä. Farewell, mother. Sit lähdetään. Not forget the stew on the fire. Can you cook? I would hate to return to a burned down. Random kysymys tähän väliin. Tis far more likely you will return to Skyrim PS5 edition. Nyt trassa ei lavoa tolleen. Pitää saattua vanha päätökseen. All I meant was... Yes, I know. Do try to have fun, dear. Näin. Otan siihen tallennus saman tien, kun nää loppuu tästä. Ei muuten vieläkään kaatunut kertaakaan. Mä oon vähän yllättynyt tästä. Tulipa questee kyllä ihan älytön määrä. Siihen kohti tallennus. Eli meillä on Morrigan nyt mukana. Se on tuolla mun kameran takana piilossa valitettavasti. Nää on aina vähän tällaisia pelikohtaisia nää kamera... positionit sun muut. Pitäisikö meidän jopa ehkä vähän koittaa säätää? Mä näen nyt ite ton. Tästä tulee tälleen kesken jakson tällaisia säätöjuttuja. Se menee kuitenkin... Joo, se menee aika. Voidaanko mä laittaa chatti jonnekin tän? Onko tässä mitään järkeä? Voiko mun kamera olla tossa? Voiko se olla siinä? Onko se hirveän huono paikka, jos on siinä? Ei me chattiin laiteta. Lähti jotain sieltä taustalla. Pitäisi lukita nää tänne, nää skenet, niin niitä ei pystyisi liikuttamaan näitä kaikki.
Toki se voi olla tossa tolleen, niin kuin, että muutama viesti näkyy. Chatti pois, ei kyllä, kyllä me pidetään chatti silleen. Niin kuin. Ei se voi olla tossa, koska se on tulee alertti, tämän alertti on edessä. Sitten taas ei voi, ei se missään täälläkään voi olla. Pitäisikö mun nostaa tuo tyylin tohon? Onhan jokaisessa työssä aina hyvät ja huonot puolet. Se on aika lailla silleen niin kuin siinä. Toki niin kuin alertti tulee sitten aina siihen päälle. On tää kyllä, on tää vaikeeta. On tää vaikeeta, kun ei saa, niinku, ei saa kaikkea mahtumaan kaikkea. Jos mä vähän tota nostan vielä. Tää tulee tosi kivasti tähän YouTubeen. Ei haittaa, vaikka nää pallot ei näy tossa. Mä laitan ne pallot piiloon. Riittää, että Morrigan näkyy sen, koska 4 on max party, eikö ookin. Mä pian ton tossa. Eikö se ole siinä aika hyvä? Mun mielestä se on siinä aika hyvä. Häh? Mä tykkään tästä. Tällä mennään. Anteeksi kaikille sinne YouTuben puolelle. Mä oisin voinut... Dragon Age lakkasi toimimasta, koska loputtomat alt-täbäykset, niin se kaatui siihen. Onneksi mä tehtiin tallennus kuitenkin. Terve. Näin. Hei, tervetuloa takaisin sinne YouTube-väki. Layoutti pikkasen muutettiin vähän pienemmälle, näette nyt kaikki partilaiset tossa ja näin päin pois. Musta tuntuu, että se on ihan hyvä siinä. Tällä hetkellä meidän tehtävänä me saatiin premium content, Sulzers päässä. Eikö tää oo tota noin, mun mielestä tää on DLC. Journey to Sulzers Pass where the troubled merchant awaits with the deal that may just be too good to be true. Mun mielestä tuo on DLC. Completed quest, Ostagar Constant Highheaveri. Kodeksei tuli. Conversation history, downloadable content. Oli muuten ihan törkeästi. Odd points. Niin paljon. Halutaan biovarepisteitä. Mikä on biovarepisteiden kurssi tällä hetkellä? Arl of Redcliffe, Paragon to her kind. Kind. Nature of the beast, broken circle. Joo, eli Redcliffeen mennään ton Arl Eamonin kanssa. Orzammar's Aiden Battling the Blight. You need to travel to underground. Joo, eli tää oli sitten dwarfien, joo. Nature of the Beast, eikö tää oo? Tää on elfien, joo. Ja Broken Circle on sitten maagien. On muuten aivan paska alue, tää täytyy sanoa suoraan. Eli kai me lähdetään tällä Arl of Redcliffelle. Alistar thinks that you should seek the help of Eamon Gwerring, the Arl of Redcliffe. Redcliffe. Arl Eamon is highly respected noble and has a great deal of influence in the Landsmeet. Alistair believes that he will certainly aid you on you once you learn about Logan's betrayal. Once he learns about. Täytyy sanoa, että eikö tässä ollut joo, siis nyt en halua mitenkään hirveän spoilata, mutta eikä chattikään välttämättä, jos on ihmisiä, jotka on pelannut tai katsonut. Mutta tuo Landsmeet, se on ihan mielenkiintoinen juttu. Interessantti. Mutta me lähdetään liikkeelle, me lähdetään pois täältä. Ja tosiaan, gather your party and venture no forth. Yes. Niin, tässä oli tää karttasysteemi tällainen. Okei. Eli se Lothering, small town, joo. Brazilian outskirt, ei ollut Brazilian, vaan Brazilian. Ja täällä on tää party camp. Pitäisikö me itseasiassa jopa leiriytyä nopeat? Mä teen sen. Me leiriydytään, niin saa Alistari kanssa päävammansa kuntoon jo. Ja eikö nää oo tällaisia hetkiä, missä aina voidaan jutella? Ei. Voidaan jutella aina partilaisille. Oi, tää musiikki on kyllä upea tässä. Älyttömän upea. Eli siis käytännössä silittää Virgiliä koko yö. Oh, why you little... What? Your furry friend here took offense at me getting near his food. He snapped at me, look. Et sä voi mennä koiran kupille tolleen, enkö? It was just a warning. He could have taken a hand off. Don't you think I don't know it? Sometimes I forget that he's a war dog.
That'll teach me. Voi vaan käydä. Joo, siis täällä se paras dialogi. Mä muistelisin, että silloin ekalla pelikerralla mä itse asiassa tosi vähän kävin täällä. Täällä kun soitinkin. Minkä takia täällä on näin paljon kamaa? Täällä on juustoa. Täällä on telttoja kuule 4. 5. Jos meitä on vaan 3 täällä, miksi me tehdään 5 telttoa? Toki koira, joo. Koiralla on oma teltta kans, mutta... What do you need? Do you want to talk about Duncan? You don't have to do that. I know you didn't know him as long as I did. He was like a father to you, I understand. I should have handled it better. Yeah, just. Duncan warned me right from the beginning that this could happen. Any of us could die in battle. I shouldn't have lost it, not when so much is riding on us, not with the blight and everything. I'm sorry. There's no need to apologize. I'd like to have a proper funeral for him. Maybe once this is all done, if we're still alive. I don't think he had any family to speak of. He had you. I suppose he did. It probably sounds stupid, but part of me wishes I was with him, in the battle. I feel like I abandoned him. That is stupid. You'd be dead, eh, Zanno? I understand completely. Of course. I'd be dead then, wouldn't I? It's not like that would make him happier. I think he came from High Ever, or so he said. Maybe I'll go up there sometime. See about putting up something in his honor. I don't know. Have you had someone close to you die? Not that I mean to pry. No, mun vanhemmat tosiaan kuoli, niin kuin ja kaikki aika lailla, ketkä tuu kuoli. Ja my entire family was murdered just recently. Mä tolleen, kun se tos tovi sitten joo tosiaan. Haluanko mehän noin tulee törkeästi sanoa sitä? Mä sitä niinku, I've lost enough to know what you're going through. Ehkä mä heitän ton niinku... Here I am going on and on about Duncan and you. Okay, nyt mulla tuli huono fiilis. En mä näin olisi halunnut sanoa. Really, I mean it. It was good to talk about it at least a little. Anytime, Alistair. Joo, anytime. Tuli +5 kuule sydäntä siellä, mutta sit täytyy muistaa. Että eikö tässä ollut siis, eikö Alistarinkaan voi myös niin kuin miehenä saada romanssin aikaiseksi? Oliko tässä, kun mä muistan, että Mass Effectissä oli tiettyjä hahmoja, ja kai tässäkin on tiettyjä hahmoja, jotka on tavallaan niin kuin sukupuolilukittu. Mutta mä jotenkin muistin, että Alistarinkaan voi saada myös niin kuin, että on love interesti, oli sun sukupuoli mikä tahansa sitten. Erittäin kiihkeän bromanssi, mutta se ei jos niinku ilman paitaa istutaan samalla viltillä, niin sehän ei kerro vielä mistä. Leliana kanssa voi, joo, ja mun mielestä Leliana tulee olemaan ehkä mun vaimo. Koska mä tykkään siitä tosi paljon, se on kiva. What do you wish of me? Mun mielestä ehkä, anteeksi kaikille, Morrigan on tavallaan niinku Mass Effectin Liara, eli se on se, kuka sulle niinku työnnetään siihen eteen, että tässä kuule on sinun love interestisi. Näin me se kirjoitettiin. Ja Mä en oikein tiedä. Mä en ikinä Liarasta silleen oikein. Se on ihan mun mielestä hyvä hahmo, mutta mä oon taas ollut enempi, eli aina sitten Talin puolella kuin... Morrigan on niinku Final Fantasy 7 Aeris. No niin... Joo, ehkä vähän silleen, niinku sen perusteella mitä mä itse pelannut sitä ja vähän tunnistan. Niin vähän sellainen, että se tavallaan niinku... Se on kirjoitettu tähän tällaiseksi niinku päänaiseksi tavallaan niinku... If you must. Onko meillä lisää? How did you become a shape changer? Mistä mä tiedän, että olet shape changer? I was not born such. Tis a skill of Flemeth's, taught over many years in the wilds. On varmasti persoona enempi, mutta just tavallaan sillä, että se on mun mielestä ehkä käsikirjoittajien sellainen niin kuin tyrkky tavallaan. When a child is alone and separate from his tribe,
Ja toki tarinahan meitä myös vähän ajaa yhteen. Ja Garrus on paras. Siis ainoa syy, minkä takia mä en Mass Effectissä romanssoinut Talia, oli se, että mä koen sen, että Garruksen ja Talin täytyy löytää toisensa. Ja ne on tosi herttaisia, kun niitten se romanssi siitä syttyy. Ja kun sä meet sinne, missä Garrus aina kalibroi kaikkea, niin sä yllätät ne sieltä kuule pusuttelemassa. Ja sitten ne on vaan silleen, että niillä jäi armori kiinni toisen hengityskoneeseen tai jotain vastaavaa. Että ei ne sillä mitään tee. Sitten sä oot vaan silleen, että yeah, right. Takulle oikein mukavaa iltaa. Tervetuloa. Morriganin kanssa vehtaaminen on kyllä aika hyvä story jo itsessään tässä. Joo. Tuosta jatko-osien kannalta sitä mä en uskalla sanoa mitään, jos tähän peli oli koska mä en niistä tiedä ollenkaan mitään kyllä. Inquisition Bully ja Dorian. Se bulli mä taisin kerätä näkemään, se oli se härkämies. Ja mikä nimestäkin ehkä vähän silleen niin kuin voi ymmärtää. Her mother has been doing this for a long time. That means when a child has long separated the tribe. Changing her form, certainly. Devouring lost children, I cannot say. She has not done it in my experience, though in truth my lifespan is but a fraction of her own. Why do you ask? Is there something specific you wish to know? Can you change in other human forms as well? Can anyone become a shape changer? The form of an animal is different from my own. One may study the creature, learn to move as it does, think as it does. In time, this allows one to become as it is. I gain nothing by studying another human. I already am the same as they are. I learn nothing. So the answer is no. My human form is the only one I possess. Can anyone become a shape changer? Anyone with sufficient will. But the act of transformation is a magical one. Shape changer. And thus requires a mage's talents. If you had a notion to learn such a skill for yourself, sadly, you must remain disappointed. Do you spend a lot of time as an animal? There were nights when the wilds called to me. Mä unohdin ihan täysin, että Morrigan oli tämän shape changer. I have smelled it as a wolf, listened as a cat, prowled shadows that you never dreamed existed. But my life is as a human, I am under no illusions to the contrary. What do other animals think of you when you're changed? They do not shy away from me. To their senses, I believe I seem like any other of their species. As to what they think, I truly cannot say. Just as I am still human, no matter my form, they are still animals. Thus they cannot speak, even were I to ask. Dorian on varmaan Inquisitionin paras asia. Dorian on kyllä best. Dorian kerää rakkautta. Mä en yhtään muista. Me ei taidettu päästä siihen piirin. Vai oltaisiko me nähty Dorian? En usko. I've never heard of magic like that before. No, 'tis not unheard of in the remote corners of the world. There are traditions of magic outside of the circle of magi, despite what those mages would have you believe. Some of these traditions are old, indeed, passed down as carefully guarded lore from one generation to the next. The zealots of the Chantry would uproot all such practitioners if they could. But as luck have it, some still exist. My mother is such a one. Isn't that sort of magic open to abuse? Not all apostates use the forbidden blood arts. Maleficarum do, but to condemn all who do not fall under the circle's thrall for the sake of what might be is a dangerous path to walk. There are those who look on the word apostate as meaning freedom. That's all I want to ask. Indeed. Have you an opinion on my abilities, then? Am I an unnatural abomination to be put to the torch? Kyllä me pistetään kuule. Soihtuu tai tonne nuotioon vaan kuule. Maybe tied to flagpole and tickled.
Voidaanko me sitoa Morrigani jonnekin kultiin vasta? Mun on pakko ottaa se. Mun on pakko laittaa se. Mitähän se tykkää? Mun mielestä me lähdetään sanoa sitä huumorilla. Huumoria pintaan. Hymyä huuleen nyt vaan, hei. I wouldn't advise it. Aha. But enough of such talk, let us proceed lest the dust gather on us. Selvä, selvä. Plus 2 tuli, en tiedä, oliko ihan paras mahdollinen kyllä. Täällä on potionit ja kaikki menossa ja joo joo. Oliko tässä, että me mennään nukkumaan vai oliko se vaan, että me poistutaan täältä? Mun mielestä me ehkä vaan poistutaan täältä, joo. Lopeteltiin D&D-sessio kavereiden kanssa. Nice, nice. Miten meni? Tästä se nyt alkaa. Anteeksi kaikille, mutta tota. Jaa, ei mitään, unohtakaa kaikki. Kyllä me saadaan. Yksi tyyppi vielä kyytiin ja sit se alkaa. Sen jälkeen valitettavasti Virgil joutuu jäädä leiriin. Joka kerta. Mutta me lähdetään tonne. Niin tässähän se näkyy. Täällähän on tää Darkspawn armeija. Tää kasvaa koko ajan. Joo, joo, joo. Näinhän se menikin. Näinhän se menikin. Tervetuloa Denerimiin. Again. And I expect each of you to supply these men. We must rebuild what was lost at Ostagar, and quickly. Eikö tuolla meidän veli? There are those who would take advantage of our weakened state if we let them. We must defeat this darkspawn incursion, but we must do so sensibly and without hesitation. Your lordship, if I might speak. You have declared yourself Queen Honora's regent and claim we must unite under your banner for our own good. But what of the army lost at Ostagar? Your withdrawal was most fortuitous. Rambling. Everything I have done has been to secure Ferelden's independence. I have not shirked my duty to the throne, and neither will any of you. The Bannorn will not bow to you simply because you demand it. Understand this. I will put no threat to this nation from you or anyone. Hello again. Dokko saa modiolla siis aina mukaan. Your Majesty, your father risks civil war. If Eamon were here. Antigone, my father is doing what is best. Did he also do what was best for your husband, your majesty? Oh! Gasp! Voi vaan suoraan sano. Rable. Ilkeä näköinen hahmo olikin pahis. Ei olisi heti voinut uskoa kyllä. Kato, täällä oli... Eikö nää näitä highwaymeneja tätä vastaan? Joo. Wake up, gentlemen. More travelers to attend to. I guess that fellow is the leader. They don't look much like their mothers, you know. Maybe we should just let these ones pass. Nonsense. Greetings, travelers. Highwaymen preying on those fleeing. Korkeatiemiehiä. They are fools to get in our way. I say, teach them a lesson. On täysin samaa mieltä. Is that any way to greet someone? A simple 10 silvers and you're free to move on. 10 silvers? What the very well, here's 10 silvers. You should listen to your friend. We are not refugees. What did I tell you? No wagons. And this one looks armed. Fix one guy, I guess. The toll applies to everyone, Henrik. That's why it's a toll, and not, say, refugee tax. Oh, hey, mustiks. Right. Kiitti hostit. Kiitos, kiitos. Even if you're no refugee, you still gotta pay. What the fuck? You're a toll collector, then? Kysymysmerkki. Ei näin taida olla kyllä. Indeed, for the upkeep of the Imperial Highway. It's a bit of a mess, isn't it? Voi highway, man it. You're fixing the highway. I think not. Not
much gets past you, I see. It's not really a toll. Herra jumala, mustika paräyttää sieltä puoli vuotta. Iso kiitos arvostan suuresti. Otahan se hopea pussi sieltä päähän. Kiitos, kiitos. Iso kiitos, hei. Mitäs siellä meni Divinityt kuuluu? Divinity. Forget it, I'm not paying. Me tapetaan nämä kaikki. Tästä me kuollaan yrittäessä. Well, I can't say I'm pleased to hear that. We have rules, you know. Oikein hyvin. Artemis muuttui kanaks. No niin, se on kaikki mennyt aika pitkälti nappi. Aika pitkälti nappi. Intimidate, okei, okay, nyt tehdään tää. Do you really want to fight a Grey Warden? Did he say he's a Grey Warden? Pushing! Them ones killed the king. Traitors to Ferelden, I hear. Tern Loghain put quite a bounty on him who are found. But aren't them Grey Wardens good? I mean, really good? Ei ole se hyvä. Enough to kill a king? You have a point. Well, let's forget about the toll. Nice. We'll just leave you to your darkspawn fighting, king-killing ways. Voidaanko me tappaa nää nyt silleen, niin kun... Persuade. Okei, tähän me ei kyllä pystytä enää. Actually, let's add bandit slaying to that list. Pitäisikö mä en tappaa nää? Se on kokemusta, se on luuttia. Meillä on... Okei, mä koitan. You know, the Grey Wardens could use a donation. You don't say. He is really good, boss. Remember? Niin. Well, yes. 20 silvers? That's all we've collected today. Nice. Nice. I've changed my mind. Attack! Excellent donation, thank you. Then take it. Do enjoy your stay in Lothering. Toki ne on siis bandiitteja. Me yhtä lailla voitais kyllä niin kun... Sieltä oli joku quest. Mä haluan katsoa sen quest. Lothering. Bandits on the road. Deal with the bandits taking advantage of travelers. Bandits have set up barricade and road in Lothering. They have robbing innocent travelers by forcing them to pay toll. You reveal that you are Grey Wardens and they let you go. Afraid to cross you. Saanko mä tästä niin kuin Mark Make Active? Tästä tuli meidän päätehtävä tällä hetkellä. Meidän täytyy pysäyttää nämä, katsotaan, on kuollut joku. Dead Templar. Knight's Note. Okei, okay. Ja Knight's Locket. Golden Locket bears a tiny painting of a pretty brown-haired young woman. It is impossible to tell who the woman might be, but whoever owned the locket was quite fond of her. On kaiken mukaan. Kaiken mukaan. Se, mitä näille banditeille tullaan tekemään, se selviää ensi kerralla. Näin. Ei mitään verilöylyä. Toiset huutaa kuule lihoiksi ja verta ja toiset haluaa olla pasifisteja vaan. Siis toki ne on bandiitteja, eli siinä määrin niitä on 5. Meitä on 4. Miksi mä juoksin? Älä mene sinne. Mä yritin kääntää kuvakulmaa, että lähti juoksemaan. Katsoin tuon meidän koira katto vähän väärään suuntaan, mutta... Mutta kyllä se siitä. Mutta hei, katsotaan mitä näille tehdään niin ensi kerralla. Yes.